tietää voi se, kun on liian vanha. Ja tarvitaanko sua ollenkaan? Älä murehdi turha ja mieltä sillä vaivaa. Se sulle kyllä suoraan kerrotaan. Muistan baarissa kerran, kun kavereiden kanssa mentiin tytöille juttelemaan. Oli katseet tuo kuin jäätä, palaute aika kylmää. Menkääs papat pian takaisin hautaan. Joku viisas julisti, ikä on vain numeroita. Ei se paikkaansa pidä laisinkaan. On ajatus tuo kaunis, mut kotitarve filosofia. Sen tulet kyllä vielä huomaamaan. Päätin tehdä jotain hyvää ja rohkeen pelin liikkeen. Lähden Ukrainaa auttamaan. Sain vastauksen pian. Se oli aika selkeä. Liian vanha oot taistelemaan. On 66 vuotta nuori ja mieleltäni myöskin. Enkä aio jäädä tuleen makaamaan. Ei kun rentselit vaan messiin ja joen varteen kalaan. Siellä ikästuskin tarkistetaan. Joku viisas totesi, ikäs on vain numeroita. Ei se paikkaansa pidä laisinkaan. On ajatus tuo kaunis, mut kotitarve filosofiaa. Sen tulet kyllä vielä huomaamaan. Kuitenkin eräs seikka toimii kuin junan vessa. Et ikäsi sun haittaa ollenkaan. Se on kuin suuri armo yhteiskunnalta lahja. Kelpaat aina sä veroja maksamaan. Joku viisas totesi, rahas on vain numeroita. Puoluetukeenkin niitä tarvitaan. Entäs hoitajien palkat, hoitovaje? Se ei päättäjiä kiinnosta laisinkaan.